Porttiteoria. Niin, lähes aina kun joku aloittaa keskustelun kannabiksen laillistamisesta, niin ei kuulemme kauaa, kun esiin nousee porttiteoria. Se on yksi sellainen teoria, joka aika pitkäänkin on vaikeuttanut keskustelua, faktapohjaista keskustelua ja tutkimustietoon perustuvaa keskustelua. Kaikessa yksinkertaisuudessaan tämän porttiteorian ajatus on siinä, että miedot päihteet, erityisesti just kannabis, toimii porttina kovempiin aineisiin. Hashista. They both smoke pot. That's jive talk for marijuana. Eli kuten tälle valistusvideon päähenkilölle käy, kun antaa pikkusormensa kannabikselle, niin kohta siihen kyllästyy ja sitten onkin jo piikki hihassa, kun haetaan parempia kiksejä heroiinista. I needed a fix bad. So bad I didn't care whether I lived or died. Mutta tämä teoria on moneen kertaan kumottu ja yksinkertaisemmillaan sen ongelma tiivistyy tässä. Jos me kysytään heroinistilta, että oletko käyttänyt kannabista, niin 99,5% sanoi, että joo. Mutta sitten jos me seurattaisiin niin kannabiksen käyttäjiä, niin suuri osahan niistä kokeilee satunnaisesti ja sitten se loppuu siihen. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkimusproffa Pekka Hakkarainen on jo vuosia vierailu erilaisissa keskusteluohjelmissa kertomassa, että miten porttiteorialle ei vaan ole tieteellistä tukea. Mutta miksi tämä teoria silti elää niin vahvasti suomalaisessa huumekeskustelussa? The Treasury Department intends to pursue a relentless warfare against the despicable dope peddling vulture who preys on the weakness of his fellow man. Tämä tyyppi tässä on Harry Anslinger, porttiteorian keksijä. Yhdysvalloissa valmisteltiin 50-luvulla lakimuutosta, jonka tarkoitus oli se, että huumerikoksista saisi jatkossa entistä kovemmat rangaistukset. Silloin Anslinger oli Yhdysvaltain huumeviraston johdossa ja todella halusi saada huumeiden käyttäjät kiinni ja ratkaisun tähän Yhdysvaltojen kasvavaan heroiiniongelmaan. Lakitekstissä niputettiinkin samaan lauseeseen sekä kovat huumeet että marijuana. Kun tätä niputtamista sitten arvosteltiin ja kyseenalaistettiin, niin Anslinger kirjoitti otsikolla Living Death, totuuden huumeriippuvuudesta. Siinä lakitekstin muotoilua perusteltiin just sillä, että marisätkä on vaarallinen ensiaskel tiellä, joka yleensä johtaa vakavaan heroiiniongelmaan. Myöhemmin Anslingerin ajattelun päälle rakennettiin yksi maailman historian isoimmista valistuskampanjoista. See this cute little vial here? It's crack, rock cocaine, the most addictive form. It can kill you. Say no to drugs and say yes to life. Ensinnäkin kyllä, se on Clint Eastwood. Vieressään Yhdysvaltain presidentti Ronald Reaganin vaimo Nancy Reagan. Just Say No oli Reaganeiden mainoskampanja, joka oli 80-90-luvulla tärkeä osa Yhdysvaltojen huumeiden vastaista sotaa. Say yes to your life. And when it comes to drugs and alcohol, just say no. Kampanjan myötä Yhdysvaltojen presidenttiparin porttiteoriaan pohjautuva ajattelu levisi tehokkaasti ympäri maailmaa. Monet kunnan kansalaiset ovat kantakapakoissaan olutkolpakkojen ääressä siunailleet, että onko nyt huumeongelma kokonaan ryöstäytymässä poliisin käsistä, kun pilveä vedetään aina Peräpohjolaan myöten. Peräpohjolaan oli saatu päihteiden lisäksi myös tiukkaa huumelainsäädäntöä. Suomessa ei kuitenkaan tehdä eroa huumeen ja huumeen välille. Käyttäjille ja välittäjille langetetaan kutakuinkin samansuuruiset tuomiot, onpa kyseessä sitten hasis tai heroiini. Mut nyt palataan takaisin tänne 2020-luvulle. Nimittäin tänä syksynä vihreiden puoluekokous linjas, että vihreät kannattaa kannabiksen laillistamista. Muiden puolueiden kritiikissä oli erilaisia pointteja, mutta niistä kuului läpi myös mikäpä muu kuin vanha kunnon porttiteoria. Huumekierre on lähtenyt käyntiin yleensä kannabiksen tai jonkun ekstaasin kokeiluista ja sen jälkeen on myöhäistä. Ja oikeusministerinä huomasi sen, että monet nimenomaan myös vankiloihin ja rikoskierteeseen päätyneet oli lähtenyt pienistä huumekokeiluista liikkeelle. Mutta palataan siihen, mitä professori Hakkarainen sanoi. Porttiteoria sinänsä on minusta hirveän huono. Jos me seurattaisiin niin kannabiksen käyttäjiä, niin suuri osahan niistä kokeilee satunnaisesti ja sitten se loppuu siihen, eikä ne siirry yhtään mihinkään. Et se aine ei sinänsä johda mihinkään siirtymiin toisiin aineisiin.
Eli mitä väliä sillä on, että tämä teoria ei toimi? No ainakin se on johtanut tilanteeseen, jossa porttiteoriaan uskomalla on luotu valistusta, tiukkoja lakeja ja rangaistuksia, jotka ei sitten kuitenkaan ole saanut loppumaan huumeiden käyttämistä. Päinvastoin, kannabiksen käyttö on lisääntynyt Suomessa 90-luvun lopun jälkeen. Mutta samaan aikaan heroiinin kulutuksessa ei ole muutoksia tapahtunut. Amfetamiinin, kokaiinin ja LSDn käyttö on lisääntynyt noina vuosina hieman, mutta kannabiksen jälkeen Suomessa toiseksi yleisimmin käytetty laiton päihde on niin sanotusti muuhun kuin lääkinnälliseen tarkoitukseen käytetyt rauhoittavat lääkkeet sekä uni- ja kipulääkkeet. Mutta näidenkään käytöllä ja sillä kannabiksella ei näytä olevan mitään yhteyttä. Meillähän on nyt 50 vuotta menty tällä kieltolinjalla ja tulokset ei ole hirveän mairitteleviä siinä suhteessa, että käyttö on koko ajan lisääntynyt ja huumeongelma ja sitten ihmisten määrä on lisääntynyt, huumekuolemat on lisääntynyt. Tässä näkyy 2000-luvulla kuolleet, joilla on todettu lääkkeiden tai huumeiden päihdekäyttöä. Jos kannabiskokeilu porttina narkkaamiseen ei selitä sitä, että miten ihmiselle kehittyy tämmöinen elämän kokonaisvaltaisesti pilaava päihdeongelma, niin mikä sitä sitten selittää? Paljon isompi indikoiva esimerkki on poikkeuksellisen nuorena aloitettu alkoholin käyttö. Vaikka ihminen voi päätyä tosi monia erilaisia reittejä huumeiden ongelmakäyttäjäksi, niin käyttäjien taustoissa korostuu muun muassa traumaattisia lapsuuden kokemuksia, koulupudokkuutta, työttömyyttä ja muutenkin erilaista sosiaalista syrjäytyneisyyttä. Mutta jos nykyinen lainsäädäntö ei onnistu estämään huumeongelmien lisääntymistä, niin miten sitä lakia kannattaisi muuttaa? Se taitaa kyllä olla jo ihan toisen videon aihe, mutta mitä ajatuksia tämä video herätti sussa? Kommentoi tuohon alle ja jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa tämä kanava. Ja kiitos, kun katsoit tämän videon loppuun asti.